Tulin Tampereelle juuri avattuun Tarot Puotiin ja täällä on paikan emäntä paikalla. Kerrotko vähän nimeä ja sitten vähän idea, että miten tämä on syntynyt, että tänne tuli taas tässä 20 vuoden päästä tämmöinen. Yes. Eli mä oon Hanni ja mä tuun pyörittää tätä Tarot Puotia tänne Tampereelle. Että Hämeenlinnassahan meillä on meidän suuri lippulaajan myymälä. Hämeenlinnan Tarotpuoti, jota Ville ja Mikaela luotsaa, ja Ville ja Mikaelahan tässäkin siis mukana. Mä tuun tänne vaan, niin kuin Ville sanoo, pääpiruuksi, puotipuksuksi. Ja me ollaan täällä Tampereella Lidmanin talossa, aurinkotaloksikin kutsutussa tässä ihanassa keltaisessa valoisessa kuplassa keskellä tätä modernia rakennelmaa. Sama talo, missä on ravintola Antika, tämä kreikkalainen, monet tietää ainakin sen, niin tänne löytää juna-asemaltakin 5 minuutissa. Väinölän katu 1 on osoite. Kyllä, ja ollaan auki. Keskiviikosta sunnuntaihin, maanantai tiistai kiinni. Okay. Mutta ideahan lähti siitä, että mulle tuli henkilökohtaisesti elämänmuutos. Ja mun piti miettiä, että mitä mä teen niin kuin työkuvioiden kannalta. Ja mä oon ollut Tarotpuodin intohimoinen asiakas siitä asti, kun Hämeenlinnan Tarotpuodissa oli tää pop-up-myymälä, joka oli niiden pienessä eteisessä muutamia vuosia sitten kesällä. Ja sit mä lähdin esittelemään Ville ja Mikaela ideaa, että hei, sä miettinyt, että Tampereelle ei ole mitään, että pitäisikö meidän niin laajentaa? Mä olin silleen, että hei, jos sä löydät tilat, ei muuta kuin lähdetään, koska tunnetaan vuosien takaa jo. Sitten mä olin, kyllähän mä nyt tilat löydän. Ja vanha noita laitto toiveet universumiin vetämään ja sitten tämä tila löytyi tosi nopeasti ja kivasti sitten. Kun mä näin ton sisäpihan, se on niin huikea kesällä varmaan noin vanhat puuterassit ja sitten siellä pelarkoneet kukkii ja noin tiiliseinät tuolla noita osaston takana. Niin se oli selvä. Sitten me ollaan tää kuukausi Mikaelan kanssa rakennettu, että Mikaela on tehnyt töitä tuolla Hämeenlinnassa. Mäkin olen pannut toista duunia. On tehty ilta viikonloppu puuhana tätä. Nyt meillä on huikea puoti täällä Tampereella. Löytyy paljon kristalleja, tarotkortteja, suurin valikoima mitä Suomessa on, orakkelikortteja, löytyy magiaa, löytyy valtavasti kirjallisuutta, astrologiaa, mitä ikinä, käytettyä tarotkakkoja, koruja, valtavasti kaikkea, koko ajan tämä homma lähtee laajeneen ja mietitään sitten tulevaisuudessa, jos saadaan tännekin jotain pienimuksia tapahtumia, että Hämeenlinnahan on meidän lippulaita ja se on valtava, siellä on universumin paras kaakka ja sitten siellä on myös hyvät tilat järjestää tapahtumia, niin siellä on sitten paljon on äänimallihoitajia. Mutta tänne meillä tulee meidän tulkintahuoneeseen, ja nyt ensi alkuun lähdetään tarot-tulkintoja tulee sitten saataville. Aivan. Ja semmoista. Okei. Kuulostaa mukavalta. Ja teidäthän löytää varmaan netistäkin. Löytyy. Eli Instat meillä on erikseen, eli meillä on Hämeenlinnan tarot-puoti Hämeenlinnasta, meillä on tarot-puoti, niin se on Hämeenlinnan Instassa. Ja sitten moi moi peremmälle vaan, avaisviikonlopun hässäkkää tässä samalla. Ja sitten Tampereelle meille löytyy Instasta tarotpuoti-tampere. Ja sitten meidän verkkokauppa on myöskin www.tarotpuoti.fi. Ja sitten sieltä, jos esimerkiksi jos asuu Tampereella, haluaa tilata Hämeenlinnasta tavaraa tänne Tampereen myymälään, voi tilata. Ja sitten verkkokauppaostoksiin voi tilata myös tänne, niin ettei tarvitse maksaa postimaksuja ja muuta. Okei. Niin, sellaiset. Kuulostaa. Ja Facebookissa ollaan. Tarotkoti löytyy sieltä. Ja sitten kaikkein innokkaimmilla meillä on vielä Tarot Lovers. Tarotkodin takahuoneryhmä Facebookissa, missä on sitten tämmöistä vapaamuotoisempaa keskustelua taroteista, niin sinne voi tulla mukaan, jos on tarot innostunut. Okei. No niin, sehän kuulostaa hyvältä oikeasti, että saadaan tätä tällaista porukkaa tänne ja innokkaita vetäjiä asiaan. Ja siis se, että palaute on ollut ihan huikeeta. Jengi on ollut kaikki se, että ihanaa, että olette täällä. Joo. Ja se, että Tampereella on ollut valtava tyhjä puumi. Joo, mä tiedän, se silloin lähes 20 vuotta sitten loppui täällä Tampereella ja siitä lähtien täällä on ilmeisesti ollut vähän tämmöinen uupumus asioissa. Jees, mutta hei, ihanaa, kiitos Hanni ja tervetuloa ja me toivotetaan, että ihmiset todellakin muistaa sitten tulla tänne ympäri vuoden. Tulkaa morjestamaan ihmisiä, kertomaan toiveita. No niin, moi.